kun pomppia tulee, jotain niinku makkulatureita. Se oli 37 ja 9. 3, 2, 1. Vakuuttamisen tulkasta. Niin, joo. Tää on hieno. Kone näkee. Lähit sitten helpoimman kautta. Kukaan ei soita kesken. Sitten vaan. Joo. Nyt kun lähtee liikkeelle, niin... Se on valo. Olis kuullut riittääks konkka loppuun asti. Niin. Montako transista? Releillä noin moottorien ohjaukset saadaan maksimiteho sinne suoraan moottorille. Lähtee nyt. Hyvä. Ehkä nimen tausta paljon siitä. Tää pitää alussa noin sensorit kalibroida. Kauhaa tohinalla menee. Tulee kai hengen. Kierros, anna mennä vaan. Lentää. Onks valmis? On valmis. En, kyy, tee, nyt. Otetaan lentävä lähellä. Otetaan liian nopea. Mä oon huomannut kans. Se osaa kuitenkin peruuttaa. Niin. Kun ei se mahdu. Niin nyt siitä jo. Tuntuu, että mä disaploin nää tuntosarut. Ei tällä liikenne käyttäytymisellä. Villen tuhoamalla radalla. Oi vitsi! Ai. Mikä väli? Se oli tyylikäs. Moottori käy vähän kuumaan. No niin. Rata tyhjäksi. Toisaalta toi paino nyt sossi, että on...
tähän 12. Ei, se ei ole. Siellä on yksi välissä, mikä on plussia, mutta pitää tehdä. Joten kukas tuli lopullisesti vaikka niinku kolmannelle sijalle? Bronssimitallista. Arno. Arno! Entä kuka tuli kakkoseksi? Arno! No niin, no, kuka voitti sitten? Mokis voitti. Minä kuitenkin puheen. Tonne. Ja sitten. Rasperpiin se servo molemmat tai aikaa. Joo.